Halo. Mitä tänään? Täällä mä lauksessa oon. Missä? Lauksessa. Mitä sä duunat tänään? En mä tiedä. Tässä mä oon äänellä muskennut. Mulla vaan tuli semmonen juttu päähän, kun mä näin ton Pasi äsken, niin paljon se oikein blaadaa. En mä tiedä. Pasi blaadat ja teki ihan vitusti. Visiointi pysyy suussa visusti. Koska meikä on se kurretettu priimamuvu. Ja jämpä se mikro kuivatettu alanuppu. Pasin joukot poseras laiku maluaskis. Ja sipsipussit pysyy ilma sama loppuun asti. 5 grammaa, 5 vittu grammaa. Vajaa hiskanjaa, vittu priimakanjaa. Ei kyypä, ei tämä heitulaa. 5 vittu päivää pelkää juhlaa. Pilvet on liikkees, Pasi ei. Kädet limottu bongiin kun ne oli niin taamei. Ei mikä kädetön vaan 5 vittu sormee. Ja keskimmäinen niistä osa tajus sinne. Koska Pasilla on vaan 5 vittu tuuttiin. Ja se aikoo hissainen rosma myötä yksin. Pirri pop. Ja 5 tunti pidempi ilta Pasilla on. Vittu kypä säkki, sen mahu mun povariin. 5 ketollaan namisee sinne paremmin. Ulkomailla aina porria me sälyttää. Kerro Suomessa tarinoit miten karvonen kärryää. Missä Pasi syöpä lääke menee? Se karstainen staka joka on täynnä melkein. Pasilla on 5 tuntia. Ja se aikoo polttaa ne kaikki yksin. Pasilla on 5 tuntia. Siitä vittu hyvää luomu ansi. Pasilla on 5 tuntia. Vuoden kurretettu kusi. Pasilla on 5 tuntia. Ja jätkäl on vain yksi. Nice. Löyly näyttää kohti 187. Ja ulko sataa silleen ihan vitu romanttisesti lunta. Tää haikee biisi menee vittu just niille hyville ikkunanäkymille vittu. Yes. Jos Pasille ei oo hiisi, niin Pasille ei oo hiisi. Ja jos Pasille ei oo hiisi, niin Pasille ei oo hiisi. Säännöt taas kusee, 6 vittu 0. Koska säätäjänä on joku uusi vittu rotta. Ei oo easy olla poistajan roolissa. Löydät aina itses jostain perseestä seisomassa. Ja dillerinä tänä toimii reikäpää rami. Yksikin väärä kase, niin on reikä juusto Pasi. Ei oo helppoa kun bongit ajoo. Eikä oo easy jos joku Pasi kasaan kajoo. Nousee hirveen haloo ja viskipullot ajoo. Pripedeihin Pasi aina vastaa vittu haloo. Punainen silmä kertoo, että bongi on kouluttu. Ei oo helppoa, vaik näihin karstoihin on totuttu. Jos Pasille ei oo hiisi, niin Pasille ei oo hiisi. Ja jos Pasille ei oo hiisi, niin ei silloin hiisi. Ei oo helppoa, kun hommat mykii. Hirve vittu stressi, vaik kädessä on tuutti. Vittu talolla oma elämänsä sankari, kun trikot hiertää. Ja viitas on kebabi. Jäljelle enää 1 vittu nugetti. All in, sille se Pasi kaikki taas saavutti. Kaiva esiin mun suurimman huilu. Istu alas ja soita soolon. Sitä ennen haike pesukoneen päältä. Sieltäkin se vittu natskuli kapun päällä. Kemmy life on aivan vitusti easy. Säädöt mykytään, this shit ain't no easy. Jos Pasille ei oo hiisi, niin Pasille ei oo hiisi. Ja jos Pasille ei oo hiisi, niin Pasille ei oo hiisi. Tyhjää pulloimia. Oliks se? Oliks se? Oli. Joo. Ai no joo! Kai se vittu meni. Menikö putkeen? Ihanaa!
Hurraa! Yes! Hei! Tatsa oli ihan hyvä.